Ei. Jari ja Sami maistelee osa 3. Nyt meillä on tällä kertaa tämmöiset ihan tuoreet chilit. Olen sen tuossa puolisen tuntia sitten käynyt omalta parvekkeelta rapsasemassa. Kyseessä on semmonen lajike kuin Big Black Mama, mikä on noita superhoppiblendejä. Scoville ja siinä paketin mukaan on noin 1 miljoonan verran, vähän vajaa. Niin tämähän on helppo. Vai mitä, Jari? Joo. Ja tässä nyt on niin mä luotan tässä asiassa nyt täysin Samiin, että Virhe. Meillä on perinteiset tässä näin vähän karkkia ja jäätelöä sitten ja Sami ajatteli jonkinmoisen haasteen tästä tehdä. Joo, mä ajattelin, että vedetään chilit ja yleensä näissä on ollut se pouta-aika 5 minuuttia. Ja kaivelen tässä just ajastinta. Niin josko me se 5 minuuttia osattais näiden kanssa olla sitten. Joo. Eli nää on tämmösiä suhkot samankokoisia kummallekin. On tää ilkeän näköinen kaveri. Joo. No, ei kai siinä kummempia. Mä kiitän Samia tästä. Sami tarjoaa. Siitä kippis. Kippis. Ja taas katsellaan tyhmyyttä. Mehukas tää on. On. No tossa on jännä maku. Tää muuten iski. Oho. Huh. Ekaa kertaa tuli hikka. Tää iskee eri tavalla. Hikka tuli. Kyyneleet virtaa. Aikamoista. Sami tuossa sanoikin, että hän on tätä maistellutkin vähän jo etukäteen. Tää on varmaan siinä mielessä nyt pahempi kuin tää oli tuoretta tavaraa. Tässä on paljon enemmän öljyjä ja levi ihan eri tavalla tonne hitalakeen ja kielen sivuihin, että
Aikamoista. Tää on ihan erilainen tosiaan kuin nuo kuivatavarat. Joo. Tuskasta on. Ei se mitään. Silmät vuotaa ja nenä vuotaa ja kivaa on. Nelisenkymmentä sekuntia tossa vielä. Hyi helvetti. Aikamoista. Tämäkin lämmittää aika kivasti tänne näin. Viisi minuuttia meni. No niin. Nyt sä aloitan jäskillä. Tässä on vähän lisää. Se alkoi tuossa. Ei tässä poltteessa ole mitään järkeä. No tää ei oo äkkiseltä aika häjää. Tässä tulikin video, että Sami syö 5 minuuttia jäätelöputkea. Joo. Tää tosiaan paljon niinku tuore tavara, lihasneste mikä on väkevää ja öljyt ja näin, niin tää varmaan kulkeutuu elimistönkin läpi paljon herkemmin tai varmemmin, niin vois kuvitella. Mä en halua, että tää tulee läpi. Niin. Mainitsit siitä, että on maistellut tätä jo aikaisemmin. En kyllä tein vähän jalojuomaa tästä. Mulla oli alkukaudesta semmosen niinku aivan pienet, semmonen niinku, ehkä niinku 5 sentin kolikosta puolikkaan kokoiset. Tätä samaa chiliä. Ja laitoin sitten, leikkelin semmoset ja laitoin koskenkorva. Ja toinen oli sitten joku viski, mikä sekaan laitoin sen. Ja viikon verran on noin chiliä olla siellä ja sit maistelin. Mä tein ne tossa alkukesästä ehkä. Ne on vieläkin siellä jääkaapissa, kun kyllä mä pari kaveria sain ne maistamaan, mutta en oikein kelvannut. Niin se on kas vähän loppu kavereiden kesken hotkenkorva. Mut sekin oli ihan hyvä. Sen kun sitä maistelin, niin sitä laittoi sitä hotkenkorvaa sinne semmoseen shottilasiin ihan pienen kerroksen. Ja sitten laittoi perään sitruunan kivennäisvettä. Niin on tosi hyvä. Tuli se chilin maku, mikä tässäkin tuli aika selvästi. Chilin oma maku ja sitten se pieni tulisuus sinne perään, niin se oli hyvä. Tässä ei ollut pieni tulisuus. Oli väkevää. Tää on väkevä. En mä saanut yhtään mitään sanottua, mä vaan hotkin jäätelöä naamaan. Ensimmäisen minuutin jälkeen. Minulla on yleensä ihan vakaa käsi tärisee. Kiva kun Jari kärsittää minun kanssa. Tää oli oikeesti... Tää tuntui paljon pahemmalta kuin se sipsi. En mä muista enää kuinka paha ne oli ne Death Nutit, mutta tää oli paha. Tää oli tosi paha. Kyllä. Ja sit seuraavaksi joku kysyy, että mihin tätä chiliä sitten voi oikein käyttää. Niin Kaverisuhteiden katkaisemiseen. sen lisäksi näitä tämmösiä käytetään tosi paljon kaiken näköisissä chili-kastikkeissa. Ja noita chilejä ei tarvi hirveän paljon laittaa, että saa hyvät tuliset chilikastikkeet. Ja mitä itse aion käyttää loput noista chileistä, niin kuivaan ja teen jauheeksi. Ja kun se on jauheena, niin sitä on helpompi käyttää ruoanlaitossa. Mulla oli tässä vasemmassa poskessa tuo chili, kun mä pureskelin sitä pienemmäksi ja aika kovin polttaa tämän puolen, niin
kielen sivua. Laitetaan tähän katkos ja sitten hetken päästä jälkikommentti. No niin, nyt on semmonen reipas puoli tuntia kulunut tästä näin chilin syömisestä ja puoli pakettia meni tossa jäätelöön ja minulla ainakin vähän myllähtää vatsassa, että niin, myös. Saamme nähdä, että miten tämä sitten näkyy huomenna tai lähinnä tuntuu. Kiitos Samille vielä chileistä ja mä saan taas leikkiä videoeditointia ja harjoitella sitä hommaa. Kiitos itselleni ja kiitos kärsimyskumppanille. En enää syö tätä. Ruokaa teen siitä, mutta en enää syö tätä. Tämä oli karmea kokemus. Joo. Kiitos näkemiin.